Morjesta ja tervetuloa mun uuden vlogin pariin. Tänään olisi tarkoitus lähteä tuonne Vantaalle vähän testaamaan tämän kauden menopeliä. Ja kello on tällä hetkellä tasan tarkkaan 5.15 aamulla, että aikaisin on noustu. Ja eiköhän tästä ole kuin nokka eteenpäin ja laitetaan auton keula Mäntästä kohti Vantaata. Ja otetaan siinä velikyytiin ja lähdetään kurvailemaan ja testaamaan vähän, miltä toi supertonni 600 menee. Ja ei siinä. Lähdetään katsomaan, mitä päivä näyttää. Toivottavasti tykkäätte. Ja ajot ajettu ja voin sanoa, että onnistunut päivä oli kaiken kaikkiaan ja lähdetään iloisin mieli eteenpäin ja ensi viikolla olisi toiset treenit jos jonain päivänä. Ei mitään, lähdetään positiivisin fiiliksin sinne ja sitten siitä on tietysti seuraavana Barcelona. Toivottavasti siellä menee kaikki hyvin.